Mun nimi on Tommi Tönroos ja mä olen kotoisin Kuopiosta, mutta asun nykyään vaimoni ja poikani kanssa Porissa. Mä olen syntynyt semmoiseen tyypilliseen keskiluokkaiseen kuopiolaisperheeseen, jossa hengellisiä asioita ei ole pidetty sen kummemmin mitenkään esillä. Joskin niihin on suhtauduttu aina silleen jollain kunnioituksella, mutta kirkoissa on käyty jouluna ja koulun kevätjuhlissa ja rippikouluissa on käyty, mutta ei sen kummempaa. Rippikoulussa mulle tuli ensimmäisen kerran semmoinen vahva kokemus oikeastaan näiden hengellisten asioiden äärellä, kun tapasin siellä tällaisen leiriohjaajan, jonka kanssa sain hyviä keskusteluja aikaiseksi. Ja vaikka en mitään sen kummempaa uskon ratkaisua tehnyt, mutta se jätti muhun siinä määrin lähtemättömän vaikutuksen, että sitten kun myöhemmin 18-vuotiaana nuorukaisena olin lauantai-iltana baarikierroksella, niin erinäisten sattumien kautta päätin sitten aivan yhtäkkiä lähteä baarista toiseen Kuopion keskustan läpi kävelemään. Ja kävellessäni tuonne toiseen baariin, niin pysähdyin uuden seurakunnan eteen ja kuinka ollakaan, niin katsoessani sinne pihalle näin tutut kasvot, kun siellä seisoi tämä vuosia aikaisemmin rippikoulussa tapaamani leiriohjaaja. Ja minulla oli siinä 18-vuotiaana semmoinen elämäni alho, jonkunlainen alamäki menossa. Ja ehkä se oli semmoista nuoren miehen pohdintaa, että mitä hän tällä elämällä oikein tekisi. Ja sitten pienessä nousuhumalassa siinä katsoin sinne kirkon pihalle niihin tuttuihin kasvoihin ja päätin, että menen juttelemaan hänen kanssaan, kun tiesin, että hän varmasti kyllä kanssani juttelisi. Ja niinpä mä sitten menin sinne ja sopersin hänelle, että muistatko minut? Ja eihän hän tietenkään mua muistanut, mutta sitten kun mä vähän kerroin, että muistatko sieltä vuosien takaa rippikoulusta ja näin edelleen. Ja sitten hän muisti minut ja sitten hän sanoi mulle semmoisen ihan uuden asian, kun hän kuunteli mun kertomukseni ja sen, että mulla on elämässä periaatteessa kaikki hyvin, mutta tuntuu, että joku olennainen asia puuttuu. Hän kertoi, että hän tietää, mistä on kysymys, koska hän on itse ollut joskus samassa tilanteessa. Ja mulle selvisi sitten, että hän on päätynyt tekemään elämässään uskonratkaisun. Ja että se on avannut hänelle ihan uudenlaisen maailman, kun hän on antanut elämänsä Jeesukselle. Ja sitten me nähtiin muutaman kerran seuraavina päivinä. Mä kävin keskustelemassa hänen kanssaan ja hän sitten kertoi mulle sillä tavalla, että Jumala voi auttaa sinua ja haluaa auttaa sinua, mutta hän tekee sen vaan omalla tavallaan. Ja sun täytyy sanoa ikään kuin hänelle, että olen yrittänyt omalla tavallani ja nyt voisin yrittää sinun tavallasi. Ja niinpä mä sitten päädyin sinne seurakuntaan, jonka pihalla olin hänet nähnyt tuona lauantai-iltana. Ja siellä sitten iltatilaisuudessa musiikin soidessa laitoin kädet ristiin muista ihmisistä välittämättä ja sanoin jotakuinkin tähän tyyliin, että Jumala, jos sinä olet olemassa, niin minä olen nyt tässä. Ja sillä hetkellä, kun sen sanoin, niin mut täytti semmoinen ihan käsittämätön olo. Samaan aikaan semmoinen keveys ja tuttuus ja turvallisuus, mutta samaan aikaan ymmärsin, että tämä on jotain ihan uutta, jotain mitä en ole koskaan aikaisemmin kokenut. Ja sillä hetkellä jotenkin ymmärsin, että nyt olen löytänyt elämääni sen, mitä olen etsinyt. Ja siinä hetkessä sain luovuttaa elämäni Jumalan käsiin ja se on sitten nyt 12 vuotta mua jo kantanut ja nykyään toimin pastorina Porin helluntai-seurakunnassa ja elämän tehtävänäni on kertoa tästä kokemuksesta mahdollisimman monelle. Mä kannustan, että kannattaa vähän kyseenalaistaa niitä omia käsityksiä. Minunkin suurin aha-elämykseni oli se, että minä luulin tietäväni, mistä uskossa on kysymys, mutta vasta itse koettuani sen minä ymmärsin, että se oli mulle ihan uusi asia. Eli se lähtee siitä, että haastaa ne omat luutuneet käsityksensä ja antaa Jumalalle mahdollisuuden.